Lähes joka kerta, kun käyn salilla, huomaan samoja tuttuja naamoja, ihmisiä, jotka ovat vuodesta toisen grindanneet salilla ilman, että heidän ulkonäössä tai lihasvoimissa olisi mitään huomattavaa kehitystä tai muutosta. Ja joka ikinen kerta mietin kunnioituksella, että onpas kovaa tahtovoima ja olisipa itsellekin tällainen, että jaksaisi siitä huolimatta, että mitään kehitystä ei tapahtu. Mutta jos haluat kuitenkin, että se kehitys tapahtuisi, haluaisit nähdä sekä lihasvoimissa että ulkonäössä, peilikuvassa ja painoissa sitä kehitystä, niin ota nämä tärkeät seuraavat vinkit huomioon. Ja jos kuntosali treenaaminen on sulle tämmöinen kiva harrastus, sä haluat vaan tehdä sitä ja käydä siinä, sä et välitä siitä kehityksestä, edistymisestä, ulkonäöstä, niin sen täysin fine, niin unohta koko juttu. En moidi sua millään tavalla. 1. Ravitsemus. Mutta hei Jakob, me puhutaan tässä treenaamisesta eikä mistä syömisestä. Mutta tosiasia on, että saatat treenata vain jopa 40% teholla tai saata sen 40% tehon siitä vaan irti, jos et tarjoa elimistöllä tarvittavia ravintoaineita. Lihakset rakentuvat luonnollisesta proteiinista, se tiedätte kaikki, ja oikein treenatessa, tästä kohta tarkemmin, energia tulee pääosin hiilihydraatista. Mitä kovempi treenat, sitä suurempi on elimistösi päivittäinen laatukkaan proteiinin tarve. Pyri saamaan vähintään 1,5 grammaa proteiini per painokilo, mieluummin enemmän per päivä. Hiilihydraattien määrät ja ajoitus ovat monimutkaisempia, mutta jos haluat saada treenistäsi parhaan mahdollisen tehon irti, varmista, että saat muutamia kymmeniä grammoja nopeasti imeytyviä hiilihydraatteja ennen treenejä ja mieluummin samalla vähintään 20 grammaa nopeasti imeytyvää proteiinia. 2. Et treenaa riittävän kovaa. Tämä on oikeastaan ylivoimaisesti suurin ongelma salille, mitä siellä huomaan. Ehkä 1 ihminen 20 treenaa oikeasti riittävän intensiivisesti, jotta harjoituksella olisi oikeasti lihaksia ja hermoston kehittävä vaikutus. Suurin osa käy vaan tekemässä niitä liikkeitä siinä ihan liikkeitä vuoksi. Ja mä huomaan selkeästi, että mä näen, että siitä ei ole mitään kehittävän vaikutusta. Jos tavoitteena on lihaskasvu, se vaatii riittävän voimakkaan ärsykkeen. Tämä tarkoittaa sitä, että lihakselle kehittyminen tapahtuu viimeisen 5 toiston aikana ennen uupumista. Esimerkiksi, jos teet 10 toistoa, mutta olisit voinut tehdä 18, niin elimistö ei näe mitään tarvetta kasvattaa lihasta, kehittyä. Jos et ole edistynyt treenaaja, pyri viemään lähtökohtaisesti kaikki sarjat lähelle uupumista. Tai lähes uupumisen asti, sanotte näin. Kehittyneemmät treenaajat voivat käyttää 2 RIR-systeemiä, RIR, Reps in Reserve, eli jättää sarjan kesken, kun tuntuu, että enää kykenisi maksimissa 2 toistoa enää tekemään. Ja lisäksi pyri jatkuvasti lisäämään painoja ja kuormitusta. Elimistö vaatii jatkuvasti lisää stimulaatiota, jotta se kehittyisi. Muuten, jos se kokee, että mä pärjään riittävän hyvin jo tässä vaiheessa, niin lihakset, hermosto ei näe mitään syytä kehittyä ja kasvaa. Niin pitää saada koko ajan lisää stimulaatiota. Pidä haastaa itsesi. 3. Heikko palautuminen. Jos nukut huonosti tai stressi hallitsee elämääsi, niin hormonijärjestelmä vastustaa lihaskasvua aika vahvasti. Esimerkiksi tutkimus akuutin univajeen vaikutus luustolihasten proteiinisynteesin ja hormonitasapainon vuodelta 2021 havaitsi, että 1 yön täydellinen univaje vähensi lihasten proteiinisynteesi 18%. Samalla testosteronitaso laski 24% ja kortisoli eli stressihormonitaso nousi 21%. Ja se oli tämmöisen katabolisen eli lihaksia vähentävän, lihasmassa laskevan hormonaalisen ympäristön elimistössä. Ja tämä oli vain 1 yön univajan vaikutus. Nyt mietin, mitä tapahtui pidemmän viikkoja, kuukausia ja vuosia tapahtuman univajan ja stressin yhteydessä. Jos haluat maksimaalista kehitystä, niin sulla on pakko nukkua hyvin, sulla on pakko palautua riittävän hyvin ja hallita sun stressiäsi. Huomioi, tämä myös koskee yliharjoittelua.
joka on monesti liian innokkaiden treenaajien ongelma. Mutta tästä on kohta tulossa erillinen video, mutta liian intensiivistä treenaaminen voi olla yhtä paha. 4. Väärät harjoitukset ja huono treeniohjelma. Saatat syötä hyvin, palautua riittävästi, treenata kovaa, mutta jos treeniohjelma sisältää vääriä harjoituksia, niin kehityksesi todennäköisesti jää hyvin heikoksi. Mitä tällä tarkoittaa? Jos olet yksi niistä naisista, jotka treenaavat vain eristäviä, isoloituja, pakareja, lantioharjoituksia laitteissa, good girl, bad girl, tai yksi näistä jätkistä, jotka tekevät vain hauisvääntöjä aamusta iltaan, niin kehitys jää hyvin heikoksi lopulta. Jos haluat oikeasti hyviä pakaroita, naiset tyypillisesti, tai lihaksikasta, seksikasta ylävartaloa, tyypillisesti miehet, niin suosittelen hyvin vahvasti, tutustu vähän ihmisanatomian ja fysiologian ja treenifysiologian ja oppi vähän, sijoita siihen vähän aikaa ja sitten kehitä itsellesi tällainen järkevä treeniohjelma, mikä sisältää oikeita harjoituksia, riittäviä perus moninivelliikkeitä, millä on paljon merkittävämpi vaikutus per sarja kuin jollain random isoloitulla liikkeellä. Ja myöskin tärkeä asia, älä vaihta treeniohjelmaa liian usein. Eli pyri siinä yhdessä ohjelmassa vähintään 6 viikkoa. Jos vaihtat harjoituksia liian usein, niin elimistö ei saa, koska missä vaiheessa ei sopeutu kunnolla tämän kyseisen ohjelman harjoitusten vaativuuteen. Se ei saa lopullista stimulaatiota irti. Ja jos sä lopetat sen ohjelman liian aikaisin, niin iso osa siitä hyödystä saattaa hävitä sen jälkeen. 5. Liiallinen kestävyysharjoittelu. Eli erittäin yleinen virhe. Sekä kokeneet PT, valmentajat, treenaajat, mutta varsin myös aloittelijat tekee sitä ihan valtavasti. Eli liiallinen kestävyysharjoittelu, varsinkin jos se vie tilaa lihaskuntaharjoittelulta, jarruttaa lihasten kehittymistä. Ei pelkästään myös jarruttaa, vaan myöskin heikentää vähentää laskelihasten määrä. Eli kestävyysharjoittelun fysiologinen signaali elimistöllä on olla mahdollisimman energiatehokas ja pienentää turha lihasmassa, jotta energia ei kuluisi liikaa. Näen usein ihmisiä salilla, jotka vetävät tämmöisen 20 minuutin aerobisen ennen heidän niukka lihaskuntaharjoittelua ja sitten sen jälkeen uudet 45 minuuttia siinä mielikuvassa, että ne saa jotakin paremmin sitten hoikaksi tai näyttää paremmalta. Täys harhakuva. Teet sillä, jos olet yksi niistä, teet itsellesi paljon enemmän haittaa sillä, kuin siitä on oikeastaan mitään hyötyä. Onko kestävyysharjoittelu paha? Onko muitinko sitä? Ei missään nimessä. Ei, päinvastoin. Mä suosittelen sitä kaikille. Mutta jos et halua, että se jarruttaisi sun lihaskasvu, niin ota huomioon nämä asiat. Priorisoi lihaskuntaharjoittelua. Se kaikista tärkein, se 100% must have. Kestävyysharjoittelua, tee sitä mieluummin sen lisäksi. Ajallisesti pyri kestävyysharjoittelu pidämään mahdollisimman kaukana lihaskuntaharjoittelusta. Esimerkiksi jos teet kestävyyden aamulla, tee lihastreenit illalla tai päinvastoin tai eri päivinä jopa. Panosta mieluummin matalatehoisempaan luonnollisen päivittäisen liikuntaan, eli ihan hyötyliikuntaa, kotiaskarit, pihatyöt, harrastustoimintaa, kävely, se on paljon parempi kuin panostaa liikaa korkeatehoisempaan liikuntaan, mikä sitten vie voimia ja aikaa ja resursseja lihaskuntaharjoittelulta. Pyri liikkumaan vähintään 8000 askelta per päivä. Nykyisin on tosi paljon halpoja, hyviä askelmittareita olemassa, mitkä auttaa oikein hyvin siinä sen saavuttamisessa. Tai jos olet tällainen laiska ihminen niin kuin minä, niin ostaa kävelymatto, kun katselet telkkari, teet töitä, niin mä saan oma 8000 askelta kävelty hyvin helposti työn rinnalla sillä keinolla. Vaikka toki tykkään ulkoinenkin kävellä. Yhteenvetona tässä oli ehkä ne kaikista tärkeimmät, tyypillisimmät virheet, mitä mä näen, mitkä eniten rajoittaa ihmisten kehitystä kuntosalilla.
ja lähes kaikki tekee niitä jonkin verran. Olen niitä itsekin tehnyt liiankin monta niistä aikaisemmin, mutta iän myötä tulee tämmöinen pieni hyöty, että et yritä vaan tehdä kovaa jo paljon, vaan yritä tehdä fiksusti asioita. Niin mieluummin oppi muita virheistä ja tee asioita fiksusti alusta lähtien.